vielä, jos mä laittaisin Lirjalle niin kuin viesti, että hei, tää on tärkeä, ujuta se nyt sinne, niin se todennäköisesti saataisi siihen, niin sitä se saisi aika paljon huomiota. Koska Lirjallahan on hirvittävästi lukio. On, joo. Oletko muuten käynyt äänestämässä? Joo. Journalistipalvelu. Mä olin varmaan ensimmäinen, joka mä keksin sen, hei, täällä on tämmönen, jippii nyt tähän. Sitten mä pistin sen jakoon, että no niin, nyt pelkästään se ei muuten, niin ärsyttääksemme. Minkään nyt. Mä katsoin vielä sen palvelun.